Oikein hyvää sunnuntaita teille kaikille. Kiitos tuosta upeasta esityksestä. Siinä oli hyvin paljon puhuvat sanat, kun niitä oikein ajattelee. Mä oon tässä toipumassa aika kovasta influenssasta ja mun ääni saattaa olla niin, että se häippäsee jonnekin jossain vaiheessa, mutta mä koitan sitten työntää suutani lähemmäs tuota mikkiä. Tämä esitelmä Ikuinen viisaus ja Suomi oikeastaan sai alkunsa siitä, että mulla on kollegani kanssa, joka nyt ei ole paikalla, Poi Huldenin kanssa, meneillään dokumenttiprojekti, joka tähän samaan asiaan liittyy. Eli tämä esitelmä tulee pitämään käsitesisältönä tai avaa sitä käsitesisältöä, mitä me tullaan tässä dokumentissa tuomaan esille, ja toivon mukaan sitten tulee TV-dokumentti. Eli kollegani on alan miehiä niin sanotusti. Minä olen tässä opettelemassa uutta ammattia niin kuin vanhalle duunikaverille Jarmolle tässä, että olen opettelemassa käsikirjoittamista. Olkoon se uusi duuni sitten. Joka tapauksessa niin mä lainailen tässä esitelmässä paljon hienoja, fiksuja ihmisiä. Jopa suoria lainauksia heiltä löytyy Humkandi Erik Kulman, joka on tehnyt laajoja tutkimuksia uusromantiikan ajasta, ja Pekka Ervastista. Myös filosofian maisteri Antti Harmaista, joka on tehnyt gradun Eino Leinosta ja Pekka Ervastin yhteisestä maailmankatsomuksesta. Ja myöskin lainailen vähän meidän kotimaisia ydinfyysikoita, Pertti Kärkkäistä sekä filosofian tohtori Johanna Blomqvistia, joka on myös kvanttifysiikkaan perehtynyt. Nämä jotenkin vaan liittyy yhteen, sen takia mainitsin tämän. All right. Toivottavasti tehot riittää. Ihmiskunnassa on aina ollut tietoa ihmisen ja maailmankaikkeuden salaisuuksista. Tuo tieto on virrannut läpi kulttuurikausien kätkettynä vanhoihin mytologioihin, luonnonkansojen suulliseen perinteeseen sekä maailman uskontoihin. Sitä kutsutaan usein yleisnimityksellä aikainviisaus tai ikuinen viisaus, johon mä nyt olen lainannut tämän. Jota ihmiskunnan suuret opettajat ja tiennäyttäjät ovat meille läpi aikakausien ilmaisseet, muun muassa tunnustuksellisten uskontojen opetuksissa ja filosofian välityksellä. Keskeinen teema näissä opetuksissa on ollut ihmisen luovan työkalun, eli mielen, sekä siihen liittyvän ajattelun hallinta. Mielen käytön ja siihen liittyvän itsenäisen ajattelun kehittyminen, järjen herääminen on ollut ihmiskunnassa pitkä, mutta kehityksen kannalta tärkeä ja oleellisen tärkeä prosessi. No, ajatus liittyy tähän ikuiseen viisauteen, sen takia tuon sitä vähän nyt esille tässä. Ajatuksen ja mielikuvituksen merkitys itsemme ja oman ympäristömme luojana on aivan keskeinen. Ja ihmiset eivät selkeästikään aina tunnu ymmärtävän, millaista luovaa voimaa he itsessään kantavat. Rationaalisen järjen käyttö ja psykologiset lainalaisuudet ovat aina olleet itse asiassa ihmiskunnan tiedossa. Ajatus on energiaa, luovaa voimaa, joka saa ajatellut asiat toteutukseen ulkoisen toiminnan kautta. Ajatuksen voimalla luomme kehittymisemme mahdollisuudet, menestyksemme tai taantumisemme. Ilman luovaa ajattelua, suunnittelua ei mitään voi saada aikaiseksi. Kaikki järkevä tulos millä tahansa elämän alueella vaatii aina keskittynyttä ajatusenergian käyttöä ja suuntaamista.
Ajatusten avulla luomme ympäröivän elämämme laadullisesti sen mukaan, minkälainen on ajatustemme kantava arvomaailma. Sitten vähän näin. Koska ajatus on energiaa, niin ajattelu ja sitä seuraavan toiminnan motiivit, niin hyvät kuin huonotkin, ilmenevät aina ympäristössämme ja kulttuurissamme tuon liikkeelle laitetun energian laadun mukaan. Perinteisesti filosofia ja uskonnot sekä nykyisin myös tiede, kuten käyttäytymistieteet ja psykologia eri haaroineen, ovat painottaneet kokonaisvaltaisen ajattelun ja syy-seuraussuhteiden tajuamista ihmisen oman ja meidän kaikkien yhteisen elämän näkökulmasta. Keskeisenä ajatuksena on ollut saattaa yksittäinen ihminen vastuuseen ajatuksistaan ja niihin liittyvään toimintaan. Toisin sanoen, opettaa ihmiselle kykyä arvioida ajatustensa tuottamien tekojen seurauksia, kykyä ymmärtää syy-seuraussuhteen lainalaisuutta, etenkin meidän yhteisen elämän ja oman elämän näkökulmasta. Toisaalta on aina myös tiedetty, että kaikkein korkeimmat ja jaloimmat ideat muokkautuvat aina ihmisen psykologista kehitystasoa vastaaviksi. Eivätkä ne voisi tavoittaa alkuperäistä tarkoitustaan ennen kuin ihmisen kyky ymmärtää laajempia kokonaisuuksia on kehittynyt. Tämähän nyt on ihan loogista. Nyt päästään ajatuksissamme sille tasolle, millä me olemme kehittyneet. Ei se sen kummempaa ole. No joku sana arvoista sitten. Arvot ohjaavat ajattelua. Ajattelun lähtökohtana on ihmisen arvomaailma. Tuohon arvomaailmaan kytkeytyy kyky ajatella tuon arvomaailman mukaisia ajatuksia, ja nuo ajatukset tuottavat arvomaailmamme mukaisia tekoja laatunsa mukaan. Kyse on siis viime kädessä siitä, minkälaisia arvoja kannamme sisällämme ja minkälaiset arvot me elämässämme olemme syystä tai toisesta omaksuneet ja minkälaisia tulemme omaksumaan. Nuo arvot määrittelevät tekojemme laatua keskeisiltä osin ja luovat motivaation toimintaan. Eli motivaatio, tämä latinan liikuttaja, liikkeelle paneva voima, on sisäistettyjen arvojen ilmaus ja toiminnan liikkeelle paneva voima. Arvot muokkaantuvat suurelta osin lähipiirimme, ympäristömme ja kasvuolosuhteidemme tuotteena. Ovatko ne luonnetta jalostavia ja henkistä kehitystä painottavia olosuhteita tai sitten eivät. Omat kokemuksemme muokkaavat siten myös arvojamme. Ja tähän muokkaukseen vaikuttaa myös sisäinen kykymme hahmottaa asioiden riippuvuussuhteita ja kykymme kyseenalaistaa ja käyttää järkeämme. Suomensukuisessa vatian kielessä arvo tarkoittaa nimenomaan järkeä. Ja Mikael Agrikolle arvo taas merkitsi arviointikykyä. Arvoista puhuvat ihmiskunnan psykologiset oppaatkin, joita kutsumme toisella nimillä pyhiksi kirjoituksiksi. Ja voi sanoa, että ne ovatkin pyhiä juuri tuossa arvokkaassa merkityksessä, silloin kun ne pyrkivät nostamaan ihmisten arkijärjen käyttäytymisen ja sitä kautta, käyttämisen ja sitä kautta käyttäytymisen tasoa. Sieltähän tietysti voi lukea ihan mitä haluaa, mutta se on sitten jokaisen ihmisen arvomaailmasta kiinni. Ikuinen viisaus rinnastaa yhteiskunnallisen elämän ja ihmisen kehollisen elämän keskenään. Arvot määrittelevät ihmisen elämän laatua ja samalla tavalla omaksutut arvot määrittelevät yhteiskunnallisen elämän laatua. Noita arvoja toteuttaa ajatuksen liikkeelle paneva energia, joka jalostuu noiden sisäistettyjen arvojen laadun mukaiseksi puheeksi ja sitten toiminnaksi. No ikuiseen viisauteen liittyy vahvasti myös käsite esoteria. Esoteriaa
esoteria on sana, joka ymmärretään niin kuin miljoonalla eri tavalla ja väärin ja oikein ja jotain siltä väliltä. Muutama sana siitä. Sana esoteria tulee kreikan sanasta esoterikos, joka tarkoittaa sisäistä. Ja se on siis eksoteerisen vastakohta, joka tarkoittaa ulkoista. Sisäinen tässä tapauksessa valottaa ilmenneen asian takana olevia syy-seuraussuhteita. Ulkoinen taas valottaa ilmiöitä enemmänkin sellaisena kuin se ilmenee. Tuota vanhaa useista eri lähteistä samankaltaisena löytyvää viisaustietoa kutsutaan esoteeriseksi tiedoksi, jonka perinteisesti sanotaan olevan korkeampaa tietoa ja joka ei ole yleisesti saatavilla tai ei ole kaikkien ymmärrettävissä. Tuo tieto ei ole minkään uskonnon, mytologian tai liikkeen omaisuutta, vaan se on niille kaikille yhteistä. Esoterian sanotaan olevan evolutiivinen ihmishengen jalostamispyrkimys ja yhtenä keskeisenä ajatuksena myös pyrkimys tavoittaa kaikkien uskontojen ja mytologioiden taustalla oleva yhteinen periaate. Platonin metafysiikassa maailma jaettiin kahteen puoleen, ymmärrettävissä ja ajateltavissa olevaan ideoiden maailmaan ja aistittavissa olevaan maailmaan ympärillämme. Platon näki aistittavissa olevan maailman ja kaikki siinä olevat asiat epätäydellisinä kopioina ymmärrettävissä olevan maailman ideoista. Tämä tietysti johtuu vajavaisesta ymmärryksestämme ja sitten aineen luomista rajoituksista. Sitten ihan ymmärrettävää. Muun muassa Sorbonnen yliopistoon perustettiin 1965 esoterisen perinteen tutkimuksen oppituoli, jossa tutkitaan esoterisen virtauksen vaikutusta länsimaisen kulttuurin kehittymiseen. Ja teoksessa on Access to Western Esoterism. Antoine Favre, joka toimi Sorbonnen yliopiston humanistisen tieteiden professorina, on luonut yleiset kriteerit sille, mitä voidaan pitää esoteerisena ajattelumuotona lännessä. Muutama esimerkki. Vastaavuudet. Symbolisia tai todellisia vastaavuuksia sanotaan esiintyvän maailmankaikkeuden kaikissa osissa, näkyvässä ja näkymättömässä. Tätä kuvaa esimerkiksi hermeettinen väittämä, kuten ylhäällä niin myös alhaalla. Tähän liittyy myös muinainen ajatus mikrokosmoksesta ja makrokosmoksesta. Eli maailmankaikkeuden kaikki osat ovat yhteydessä toisiinsa ja riippuvaisia toisistaan. No, me voimme tässä kohtaa miettiä kvanttifysiikan viimeisiä tutkimuksia, mitä ne asiasta sanovat. Toinen on elävä luonto. Luonto nähdään älykkäänä ja orgaanisena kokonaisuutena. Kaikki on tajuntaa teosofisen vanhan periaatteen mukaisesti. Kaikki on tajuntaa. Maailmankaikkeus on tietoista tajuntaa. No, tutkimukset on edenneet tähän suuntaan ja ei tässäkään pitäisi tänä päivänä mitään ihmettelemistä olla. 3. Mielikuvitus ja meditaatio ja ajatuksen voima. Kaikki kehitys vaatii ihmisen luovaa mielikuvitusta ja ajatuksen keskittämistä, kuten tiedetään. Tätä ovat kautta aikain monet henkiset opettajat ihmiskunnalle koettaneet painottaa. Onneksi sekin ollaan löytämässä tänä päivänä tieteen kautta. 4. Kokemus muutoksesta tai muuntumisesta. Eli puhutaan uudesti syntymisestä, eli mielen muutoksesta, vihkimyksestä ja niin edelleen. Tästä puhui Jeesus Nasaretilainen Vuorisaarassa. Krishnamurti puhui tarpeellisesta ajatusmaailman muuttamisen mukanaan tuomasta mutaatiosta. Ihmisessä tapahtuu mutaatio mielenmuutoksen seurauksena. Krishnamurtin mukaan silloin. Ja tästä puhuu myös solubiologi Bruce Lipton, jonka kirjan Ajatuksen biologia luin tuossa vuosi sitten.
hänen viimeiset tieteelliset tutkimukset todistavat, että ihminen luo ajatuksillaan ja sitä kautta tavoilla ja tottumuksillaan omaa geneettistä karttaansa. Tämäkin on nyt tieteellisesti niin kuin todennettu. Eli miettikää mitä mietitte. Yhtäpitävyyden käytäntö. Eli eri perinteiden ja oppien välillä nähdään yhteyksiä ja yhtäläisyyksiä. Kaikista niistä voidaan löytää salaista ja ajatonta viisautta. Eli samansisältöiset asiat on ilmaistu eri kulttuurien vaikutuksesta eri tavoin. Alice Bailey tuo kirjassaan Education in the New Age esoteriasta taas seuraavat määritelmät tiibettiläisen mestari Yuval Khullin mukaan. Lyhyesti. Tiedemies lähestyy luonnon salaisuuksia yleensä tiheän aineen kautta. Hän ei tunne esimerkiksi ihmisen tietoisuuden salaisia ja kätkettyjä ulottuvuuksia. Esoteria asettaa painon energioiden maailmaan. Ilmiöiden maailman sisällä on äärimmäisen monimuotoinen energioiden maailma. Tämä on tärkein ja keskeisin esoterian määritelmä, ja kaikki sen muut puolet sisältyvät siihen. Esoteria ei ole luonteeltaan mystistä, vaan se on tiede, Yuval Khullin mukaan. Se on tiede kaikkien asioiden sielusta, ja sielu viittaa tässä luontoa elävöittävään tietoisuuteen. Eräs esoterian määritelmä 1700-luvulta ruusuristiläisenä tunnetun hovineuvoksen mestari Eckerthausenin käsialaa. Edes tekstissään Pilvi pyhätön yllä hän toteaa muun muassa näin. 1700-luvun lopulta tämä. Niin paljon kun on olemassa teorioita ja muotoja, niin paljon on erehdyksiä. Sillä teoriat voivat olla ainoastaan osittain tosia, kun taas ehdoton totuus on ääretön, eikä voi tulla rajoitettuun muotoon suljetuksi. Mielestäni tämä on hyvinkin erokkaasti ajateltu. Jo silloin. No, viisautta aina luo maailmassa, että siinä mielessä. Esoteerisena tietona voidaan pitää myös muun muassa 1500-luvulla Euroopassa syntynyttä käsitettä kultaista sääntöä, joka esiintyy hieman muunneltuna ja on löydettävissä monista uskonnoista ja ajatussuunnista. Sitä on tarkasteltu uskonnon lisäksi myös tieteen ja humanismin näkökulmasta. Ohessa muutama esimerkki. Brahmalaisuus. Älä tee toiselle sellaista, joka aiheuttaa sinulle itsellesi tehtynä tuskaa. Buddhalaisuus toteaa, älä satuta toisia tavoilla, joita et itsekään halua kokea. No, aika järkeenkäypää. Hindulaisuus, älä tee toisille sellaista, mitä et haluaisi heidän tekevän sinulle. Taolaisuus, pidä naapurisi hyötyä kuin omana hyötynäsi ja hänen menetyksiään kuin omina menetyksinäsi. Zarahustralaisuus, eli parsilaisuus. Ainoastaan sellainen luonne on hyvä, joka ei tee toiselle mitään sellaista, joka ei olisi hänelle itselleen mieluista tai hyväksi. Koranissa taas sanotaan seuraavalla tavalla. Maksakaa, oi Aatamin lapset, kuten haluaisitte teillekin maksettavan. Ja olkaa oikeamielisiä, kuten haluaisitte teillekin oltavan. Että kyllä sieltä järkeä löytyy sieltäkin kirjasta, jos sen osaa sitä katsoa. Juutalaisuus. Älä tee sellaista kanssa ihmisellesi, joka on itsellesikin vastenmielistä. Ja kristinusko Matteuksen evankeliumin mukaan, kaikki minkä tahdotte ihmisten tekevän teille, tehkää te heille. Eli kultainen sääntö on hyvinkin esoteerinen sääntö ja se on kaikille yhteistä. Se ei ole kenenkään omaisuutta. Se on ihmiskunnan ikuista viisautta, joka on ollut aina olemassa. Tässä vaan muutama esimerkki
niitä löytyy muitakin. Sitten muutama sana rosenkreutzelaisuudesta, joka on siis, jota ruusuristikin omalla tavallaan edustaa kansallisessa mielessä. Vanha kangistunut ajatusmuoto, joka valitsi Euroopassa keskiajalla, alkoi aiheuttaa ummehtunutta ilmapiiriä ja kehityksen pysähtyneisyyttä. Varhaisrenessanssin ilmapiirin alkaessa virrata Euroopassa 1300-luvun loppupuolella syntyi sen hedelmänä 1378 rosenkreutzelainen virtaus, eli löyhä aatteellinen aikansa intellektuellien ja oppineiden filosofia, jonka keskeisinä hedelminä voidaan pitää parisataa vuotta myöhemmin julkaistuja rosenkreutzelaisia manifesteja. Fama Fraternitatis 1614 veljeskunnan puhe ja Confessio Fraternitatis 1615 veljeskunnan tunnustus. Näiden keskeinen tarkoitus oli tuona aikana vedota oppineisiin ja korkeassa asemassa oleviin henkilöihin taikauskon poistamiseksi ja järjen valon herättämiseksi ihmisten mieliin. Euroopan pimeinä vuosisatoina, inkvisiittujen aikoina ja niin päin pois, henkisen kulttuurin perinne oli rikkaimmillaan nimenomaan Arabiassa ja Afrikassa, Pohjois-Afrikassa, jonne monet eurooppalaiset oppineet menivät täydentämään tietojaan Euroopan eläessä pimeätä keskiaikaa katolisen kirkon rautakourissa ja näin ollen henkisen kehityksen kehitysmaa. Rosenkreutzilaiset pukivat keräämänsä ikuiset viisaudet kristilliseen perinteeseen sopivaksi luoden pohjaa esoteeriselle kristinuskolle. Rosenkreutzelaisuus painotti, että minkä tahansa uskonnon ulkoiset muodot ovat vain ulkoisia naamioita, joilla pyritään kehittämään ihmisessä uskoa totuuden olemassaoloon. Ja että tämä usko toimii hyvänä perustana silloin, kun aletaan kehittämään ihmisessä todellista henkistä tietoa. He ymmärsivät, että olisi järjetöntä käyttää sellaisia totuuden symboleja, joilla ei paikallisessa kulttuurissa olisi sisäistä vastinetta. No, siinä on ihan järkevästi ajateltu. Ruusuristiläiset pyrkivät luomaan pohjaa uudelle maailmankatsomukselle, jossa yhdistyisivät alkukristillisyys sekä itämaiset viisaudet. Rosenkreutzalaiset manifestit Fama Fraternitatis ja Confessio Fraternitatis olivat suunnattu aikansa hallitsijoille ja tiedemiehille. Ne edustivat merkittävää uudistusliikettä ja ennakoivat valistuksen ajan uusia ajatuksia. Keskeisenä ajatuksena ihmisen henkinen puhdistaminen ja taikauskon poistaminen. 1800-luvulla itämaisten oppien vyöryessä laajemmin Eurooppaan alkoi kehittyä myös kykyä ymmärtää niidenkin taustalla olevaa ajattelua ja allegorioita. Eräs Fama Fraternitatiksen sisältämä keskeinen ajatus painotti hermeettisen filosofian henkeä kaiken tasapainosta ja ihmisestä mikrokosmoksena ja kaikkeutta makrokosmoksena. Todeten erityisesti ihmisestä seuraavasti. Jokainen voi huomata tutkiessaan ihmistä, että kaikki hyvä ja oikea on aina sopusoinnussa itsensä kanssa. Mutta kaikki muu on ympäröity harhauttavilla selityksillä. Meidän filosofiamme ei ole uusi keksintö. Se on totuuden näkemistä kaikissa asioissa rauhassa ja yksinkertaisesti. Siellä mennään viisauden lähteelle sieltä. Confessio Fraternitatis taas painotti paavin vallan rappeutuneisuutta ja korruptoituneisuutta todeten muun muassa seuraavasti. Totuus itse on tullut vaikeasti uskottavaksi, vaikka se itsessään on yksinkertainen ja alaston. Valheellisuus on ylpeä, ahne ja värittynyt kaikenlaisilla intohimoilla koskien jumalaista ja inhimillistä viisautta. On viisasta hylätä sellaiset kirjat ja kääntyä meidän puoleemme, jotka emme halua teidän rahojanne.
vaan tarjoamme vapaasti teille aarteemme. Siinä valhetta sidotaan sitten. No, helpompi sanottu kuin tehty. Valistuneet rosenkreuzilaiset sopivat, että he tulevat hajaantumaan eri maihin, pyrkiäkseen valistamaan ja opettamaan korkeampaa filosofiaansa pimeän keskiajan kourissa eläville eurooppalaisille. Yhtenä keskeisenä sääntönä veljeskunnassa oli pukeutua ja sopeutua aina paikallisiin tapoihin ja kulttuuriin ja tuoda sanomansa esille paikallisen tradition ja tapojen viitekehyksessä, varmistaakseen parhaalla mahdollisella tavalla ymmärretyksi tulemisen. Tämä on hyvä muistaa. Mistä sitten liikkuukin. Yksi valistuneimmista viesteistä on siis ollut tämä mestari Eckerthaussenin kirje Pilvi pyhätön yllä, jota lainaa vielä toisestakin kohtaa. Ihmiset ovat erehtyneet pitämään muotoa henkenä sekä symbolia totuutena. Ja tästä erehdyksestä on syntynyt lukemattomia ongelmia. Näitä erehdyksiä ei voi oikaista tuomitsemalla eikä kiihtyneillä väittelyillä tai esiintymällä vihamielisesti niitä kohtaan, jotka ovat erehtyneet. Pimeyttä ei voi poistaa sellaisilla aseilla. Ainoastaan valo poistaa pimeyden, ja missä on tietoa, siellä ei tietämättömyydellä ole sijaa. Näin siis. Jos jostain saatte käsinne Viisa Kalivan kirjan Rosenkreutz ja suuri työ, niin sieltä saa lukea näistä asioista lisää. Siinä on kyllä vissiin painos loppu, mutta lykkä til. Sitten muutama sana Ranskan vallankumouksesta ja sosialismista, puhumatta mitenkään politiikkaa tässä, mutta sosialismi on mielenkiintoinen termi. Ranskan suuressa vallankumouksessa, joka oli renesanssin, sen myötävaikutuksella syntyneen vapaamuureuden hedelmä 1789-1999 pyrittiin toteuttamaan valistuksen aatteita. Verot, inflaatio, työttömyys ja jatkuvat sodat ajoivat talonpoikia yhä ahtaamalla. Ainoastaan kolmas sääty, talonpojat, maksoivat veroja kruunulla, kun taas aatelisto ja papisto oli niistä vapautettu. Kansalliskokous antoi elokuussa 1789 ihmisoikeuksien julistuksen, joka on luettavissa YK:n peruskirjasta tänä päivänä, jossa vallankumouksen tavoitteeksi asetettiin vapauden, veljeyden ja tasa-arvoisuuden toteuttaminen. Keskeisiä julistuksen periaatteita olivat sananvapaus, tasa-arvo lain edessä, uskonnon vapaus ja yksityinen omistusoikeus. Vapaamuuriloossit osallistuvat Ranskan vallankumouksen jälkimainingeissa vapauden, veljeyden ja tasa-arvoisuuden kannalta erilaisiin yhteiskunnallisiin kokeiluihin ja siten edelsivät nykyaikaisen demokratian syntymistä. Virkamiehet, sotilaat ja hallitsijatkin, siis uudistusmieliset sellaiset, olivat kiinnostuneita vapaamuureiden demokraattisista aatteista. Muun muassa keisari Aleksanteri ensimmäisen neuvonantaja Mikhail Speranskin toimesta kiinnostus johti Suomen suuriruhtinaskunnassa demokraattiseen kokeiluihin. No, vapaamuurista puhutaan monenlaista ja vapaamuureita on monenlaisia, mutta 1800-luvun loppupuolella alkoi tietyllä tavalla jotkut piirit korruptoitumaan, mutta se ei tarkoita sitä, että kaikki vapaamuurit olisivat siihen ajautuneet lähellekään. Että paljon on väärää tietoa liikenteessä asioista. Kun vapaamuuriloossien lahjoittamat sanat vapaus, veljeys ja yhdenvertaisuus annettiin ihmiskunnalle Ranskan vallankumouksen valmisteluvaiheessa, ei sosialismi alkuperäiseltä merkitykseltään ollut poliittinen asia, eikä mikään työväen etuja ajava maailmankatsomus. Se oli perintöä varsinaista vallankumousta edeltävän ajan vapaamuuripiirien pohdinnoista,
siitä, kuinka köyhä, lähes orjuuteen alistettu työväestö saataisiin nostettua pois tietämättömyydestä ja ihmisarvoiseen elämään. Se oli humaanin maailmankatsomuksen keskeisin idea, joka sittemmin politisoitui ja materialisoitui, ja voisi sanoa kostohimoisten ja historiallista revanssia hakevien ihmisten käsissä, niin kuin valitettavasti usein tapahtuu, jos asioiden annetaan ajautua ääripisteeseen. Tapahtuu aktio- ja reaktion laki. Kuminauhaa venyttää tiukkaa ja päästään irti, niin kyllä se kipeästi läsähtää. Siitä on pientä analogiaa. Korkean idean lankeaminen vielä epäkypsään ihmismieleen materialisoi sen ja rakensi jyrkät vastakkainasettelulinjat omistavan luokan suhteen. Kun sitä vastoin olisi pitänyt saada säätyeliitti ymmärtämään kaikkien edun olevan myös heidän etunsa. Painopisteen ollessa ajatuksessa, että kun ihmiset alkavat itsessään kehittämään veljeyden ja vapauden ja tasa-arvon ihanteita, ne alkavat myös yhteiskunnalla tasolla itsestään toteuttamaan itseään. Tämän teosofian perusidean monissa kirjoissa toi myös muun muassa Pekka Ervast esille. Sitten teosofia Suomessa. Muutama sana siitä. Teosofisen liikkeen ja etenkin sen länsimaisen esoteriseen perinteeseen perustuva ja Suomessa jalansijaa saaneen ruusuristiläisen teosofian vetovoima pohjautui paljolti valistusajan jälkeensä jättämiin, itse asiassa hyvin vanhoihin ihmiskunnassa aina läsnä olleisiin viisauden oppeihin, jotka siis eri uskonnoissa ovat olleet aina löydettävissä. Helena Petrova Blavatskin elämäntyön pohjalta noussut teosofinen seura, jonka päämääränä oli luoda maailmanlaajuinen synteesi eri kulttuurien luomista, tunnustuksellisista uskonnoista ja vanhoista mytologioista, pyrkien edesauttamaan uuden ajattelutavan syntymistä aikana, jolloin valtaa pitävät ja tukevat kirkkokunnat paljolti tukivat vielä feodaali- ja sääty-yhteiskuntien rakenteita, uskontojen sisältämän vapauden filosofian sanomasta niinkään piittaamatta. Ja tähän maaperään siis maastoutui teosofia ja työväenliike. Eli teosofia ja työväenliike olivat lähellä toisiaan humaanin ja ihmisarvoa korostavan sisältönsä takia. Työväenliikkeen painottuessa inhimillistämään työväestön elinolosuhteita ja poistamaan räikeitä ihmisoikeusrikkomuksia. Kun taas teosofia painotti ihmiskunnan ikuisen viisauden valossa ihmisen henkisen kehityksen, kuten luonteen jalostamisen, olevan ehdoton edellytys inhimillisemmän yhteiskuntaelämän mahdollistajana. Sitten muutama sana uusromantiikan ajasta, joka oli hyvinkin keskeinen aika Suomen itsenäisyyden kannalta ja Suomen kulttuurillisen kehityksen näkökulmasta, jonka ansiosta Suomi on sellainen maa kuin Suomi tänä päivänä on, hyvin pitkällä. Uusromantiikan keskeinen sanoma oli maailmankatsomus, jolle oli ominaista aatteiden ja ihanteiden korostaminen sekä näkemys ihmisestä henkisenä olentona. Uusromantiikkaan liittyy myös näkemys yhdestä yhteisestä alkuperäisestä uskonnosta. Teosofian ajatus uskontojen yhteisestä alkuperästä ja esoteerisesta opista sai tukea myös kansanrunouden, kuten Kalevalan tutkimuksesta. Renessanssin jälkimainingeissa kansallisvaltioiden syntymisen paineessa alkoi kiinnostus kansakuntien alkuperää koskevia mytologioita kohtaan herätä ja vaikuttaa siten romantiikan ajan syntymiseen. Erityisesti monet varhaisromantikot Saksassa ja Englannissa kannattivat myös kosmopoliittisia arvoja sekä Ranskan vallankumousta. Kansakuntien kiteytyminen kansallisvaltioiksi tapahtui pitkälti romantiikan aikakautena. Kuitenkin huomioitavaa, että romantiikan aikakausi keskittyi enemmän henkisten arvojen nostamiseen vallankumousten asemasta.
Romantiikan aika korosti eri maiden henkistä pääomaa, historiaa ja mennyttä kulttuuria, hakien sieltä aitoa ja alkuperäistä kansallista hengen ilmennystä. Kuten Suomessa tuo kansallisromantiikka kiteytyi Elias Lönnrotin keräämän ja julkaiseman Kalevalan kautta. Mielenkiintoista todeta, että eräs saksalainen varhaisromantiikan filosofi Johann Gottfried julkaisi mielenkiintoisen artikkelin jo vuonna 1796 Die Horen-lehdessä. Siis tämä oli lehti, jonne myös Goethe kirjoitteli paljon julkaisujaan. Hyvin maineikas lehti. Mainiten odotuksen Pohjolan kansojen noususta yleiseurooppalaisen kulttuurikehityksen eturiviin. Tämä oli nähtävissä filosofien silmissä jo tuolloin. Tämä on aika mielenkiintoinen kommentti, julkaistu 1700-luvun loppupuolella. Tämä puolestaan innosti 1700-1800-luvun romantikkoja kiinnittämään huomionsa suomalaisiin kansanrunoihin ja kansallishengen uudelleen syntymisen myötä myös suomalaisen kulttuurin kukoistukseen, joka myöhemmin toteutui nuorsuomalaisten ja uusromantikkojen työn kautta. Nuorsuomalaiset tarkoitti silloin vähän eri asiaa kuin tänä päivänä voisi ajatella. Olivat hyvinkin uudistusmielisiä monessa mielessä. Ja jos sanoisin myös työväkimyönteisiä. Romantiikan ja henkisiin lähtökohtiin kuuluvat myös vapaamurrit, joiden henkiset traditiot pohjautuvat muinaisiin mysteereihin, joita edustivat gnostikot, monikealaiset, kataarit, temppeliherrat, kappaliset, rosenkreuzilaiset ja niin edelleen. Huomion arvoista on myös, että tuon ajan salaseurat, kuten vapaamurripiirit, tekivät arvokasta sosiaalista työtä aikana, jolloin sosiaaliturvasta ja sosiaaliturvajärjestelmistä ei tiedetty yhtään mitään. Monet suomalaiset kulttuurivaikuttajat ja merkkihenkilöt olivat kiinnostuneita esoteerisen filosofian opeista, joita uusromanttinen aikakausi eri tavoin ja eri kanavien kautta toi julkisuuteen, kuten teosofia ja ruusuristiläisyys. He olivat omaksuneet ikuisen viisauden yleisinhimilliset opit ihmiskunnan yleisestä veljeydestä ja kaiken ykseydestä. Periaatteesta, että maailmankaikkeudessa kaikki vaikuttaa kaikkeen, ja siksi syyn ja seurauksen suhde pitää ymmärtää päivittäisten elämänvalintojen kautta. Kirjailija Veijo Meri kirjassaan Huonot tiet ja hyvät hevoset, tämä viittaa tietysti näihin runohakumatkoihin, totesi, että 1800-luvun loppupuolella 20 vuoden aikajänteellä syntyi Suomeen sellainen määrä hengen jättiläisiä, että niitä olisi säästeliäämmin voinut ripotella jo 100 vuoden aikajanalle. Eli Suomeen syntyi tämmöinen erojen keskittymä, ja varmasti aivan syystä, jos tätä päivää ajatellaan. Ohessa sitten muutamia poimintoja suomalaisen romantiikan ajan suurmiesten painopisteajattelusta, eli tämä on poimittu Erik Kuhlmanin tutkimuksista. Runebergin uskollisen ajattelun huipentuma esiintyy hänen kokoelmassaan Dichter 1843, jossa Kristustietoisuus esiintyy koko luonnon läpi virtaavana elämän voimana. Jos ajatellaan tätä ajatusta niin kuin sen aikaisen kirkon dogmeihin, niin kyllähän tässä puhuttiin aivan jostain muusta. Sakari Topelius hahmotteli tuotannossaan kansallisen vapauden aatteen kehitystä, ja romantiikan ajan demokraattinen luonne ilmeni parhaiten Lönnrotin Kalevalassa. Lönnrot, joka oli hyvin perillä kansanperinteestä ja kansanparannusmagiasta, painotti kaikki tietoisuutta, ykseystajuntaa kaiken tiedon alkuperänä. Hän myös edusti paluuta kadonneeseen kokonaisnäkemykseen, jota edusti muun muassa Mesmerin magnetismiin perustuva lääketiede, jossa parantumistapahtuma etenee psyykkisestä aineelliseen. Siis mesmerismin
perusidea oli tämä. Parantumistapahtuma etenee psyykkisestä aineelliseen. Ei se niin hirveän vaikea ajatella. Nykyään psyykevaikutussairauksia on tunnettua, kuten lääketiede tänä päivänä jo tunnustaa tai alkaa ymmärtää. Snellman toimi omalla ajallaan taas Suomen kansan henkisenä herättäjänä. Ja on mielenkiintoista todeta, että Snellman, jonka vaikutus suomalaisen yhteiskunnan perusarvojen maastouttajana on kiistaton, kirjoitti nuorena miehenä ensimmäisen kirjallisen tuotteensa, joka nimi oli Teosofia, maailma ja ihminen. Tämä on mielenkiintoinen asia. Kertoo niistä aatevirtauksista, jotka on vaikuttanut hänenkin ajattelunsa. Sensuurin ja sortovallan puristuksessa Snellman kehitteli passiivisen vastarinnan periaatetta. Hän ymmärsi, että kun mielivalta pukeutuu lain muotoon, voidaan laittomuuksia tehdä niin sanotusti laillisesti. Onko se näin tänä päivänä? Mahdollisesti. Hän puolusti vaikeissakin olosuhteissa sananvapauden oikeutta. Snellman oli hyvin perillä uusplatonismista, jotka jo muinoin kutsuivat itseään teosofeiksi. Ja painotti muun muassa, ettei uskonnon ympärille saa vetää sellaisia raja-aitoja, joita tiedostava järki ei saa ylittää. Snellman korosti todellisen vapauden olevan siveellisyyttä, tosi-inhimillisyyttä ja yhteiskuntamuotojen pitäisi näitä arvoja ilmentää. Pekka Ervast taas piti Runebergia, Snellmania, Lönnrothia ja Topeliusta Suomen kulttuurin valmistavina työntekijöinä. Hänen mukaansa Snellmanin elämäntyö kohdistui Suomen valtion perusteisiin. Runebergin tehtävä oli suomalaisen sisimmän olemuksen hahmottaminen. Lönnroth vastasi Suomen kansan henkisen tiedon keräämisestä ja Topelius loi perusteet hyvyyden voiman merkitykselle kansallisen itsenäistymisen näkökulmasta. Uusromantiikan aikaa kutsuttiin Suomessa kansallisromanttiseksi ajaksi Lönnrothin keräämän maailmanlaajuistakin huomiota saaneen Kalevalan keräämisen sekä siihen liittyvän kansallisen identiteetin heräämisen yhteydessä. Väinämöinen, Ilmarinen, Lemminkäinen kuvaavat siis ihmisen kolminaista psykologista olemuspuolta, tahtoa, järkeä ja tunnetta, joiden kaiken kolmen ominaisuuden pitäisi ihmisessä saavuttaa keskinäinen tasapaino niin, että ihminen voisi ilmentää jumalallisuutta, eli korkeampaa inspiraatiota oman itsensä kautta tähän materiaan maailmaan. Egyptissä nämä kolme olivat Osiris, Knef ja Paat ja muinaisessa Skandinaaviassa Odin, Thor ja Freja. Juutalaisuudessa Kether, Kokma ja Bina ja niin edelleen. Hindulaisuudessa Atma, Manas ja Budhi. Samoista asioista puhutaan. Helena Petra Blavatsky oli perehtynyt Elias Lönnrothin keräämään Kalevalaa ja vertasi sitä sisältönsä ja symbolikielensä puolesta maailman kulttuurin arvokkaimpiin esoterisen tiedon välittäjiin, kuten muinaisintialaiseen Veda- ja Purana-kirjallisuuteen ja buddhalaisiin Tripakaka-teksteihin. Hän vertasi myös Kalevalan kuvakieltä kiinalaiseen mytologiaan ja skandinaavisiin eddarunoihin. Turhaan ei myöskään J.R. Tolkien arvostanut Kalevalaa ihmisen sisäisen mielenmaiseman tulkkina kirjoittaessaan ensimmäisen romaaninsa Story of Kullervo 1915 vasta 22-vuotiaana opiskellessaan suomen kielioppia Oxfordin yliopistossa. Ja tämä kirjahan julkaistiin siis vasta 100 vuotta kirjoittamisen jälkeen, eli 2015. Myös suomeksi on saatavissa tänä päivänä. Sitten muutama sana keskeisestä vaikuttajasta suomalaisen kulttuurin kehittymiseen oli tällainen kuin Rose Croix niminen taidesalonki Pariisissa, jossa suomalainen kulttuuriporukka vietti paljonkin aikaansa. Pariisissa 1800-luvun loppupuolella, Pariisissa 1800-luvun loppupuolella opiskeleva nuori suomalainen taiteilijasiirtokunta oli yhteyksissä tiiviisti Josefin Peladinen
perustamaan Rosenkrantz taidesalonkiin, joka tuohon aikaan kiinnosti aikaansa seuraavia taiteilijoita ja kulttuuripersoonia, ja jonka synnyttämä symbolistinen eli esoteerista filosofiaa kuvaava taidesuuntaus muovasi ajankuvaa ja vaikutti osaltaan henkisen heräämisen viriämistä myös suomalaisissa kulttuuriluojissa, joista voi mainita aika pitkä lista, mutta en nyt viitti kaikkia mainita. Pekka Eero Halonen, Eero Halosen veistämä Jeesus-patsas on tuossa. Emil Halonen. Anteeksi, Emil. No niin, tarkoitan Emil Halosta, joo. Kiitos korjauksesta. Hugo Simberin, Akseli Kallen-Gallelan, Walter Runeberg, Ville Wahlgren, Albert Edelfelt, Jean Sibelius, Akseli Kallen-Gallela, Walter Runeberg, Ville Wahlgren, Albert Edelfelt, joku mä sanon Jean Sibeliuksen, Minna Kant, Juhani Aho, Kasimir ja Eino Leino, Väinö Blomstedt, näin tässä muutamia nimiä. Nämä suomalaisen taiteen kultakauden vaikuttajat omaksuivat symbolismin esoterista filosofiaa kuvaavan ideamaailman omaan ajatteluunsa ja työskentelyynsä. Rosenkrantzin vaikutuspiirissä kasvavat myös monet tunnetut säveltäjät, kuten Franz Liszt, Erik Satie ja myös Claude Debussy ja monet muut eurooppalaiset vaikuttajat. 1885 Le Figarossa Jean Moreausin julkaiseman symbolistisen manifestin mukaan symbolistisen taiteen perimmäinen tarkoitus oli avata näkymä näennäisyyksille rakennetun aistimaailman takana olevaan henkiseen todellisuuteen, Platonin ideoiden maailmaan. Päämääränä tosiolevaisen ilmaiseminen. Maanpäälliselle esinemaailmalla oli vain suhteellinen ja ajallinen olemassaolonsa, ihmisen tajuntakyvyn mukaisena heijastuksena tosiolevaisesta ideasta. Platonin olevaisuuden kuva oli kaikki olevaisuuden alueet henkisestä aineelliseen ja muodoista väreihin ja tuoksuihin olivat keskinäisessä suhteessa toisiinsa. Niitä hallitsi sama universaali harmonia, sama vastaavuus. Ihminen oli maailmankaikkeuden mikrokosmos ja tämä uusi platonistinen maailmankuva vaikutti vahvasti Suomen kulttuuripiireihin. Inhimillinen tieto oli Jumalan valon säteilyä. Kaikki oli luomakunnassa järjestyksessä, jossa alempi muodosti aineen korkeammalle ja korkeampi muodon ja hengen alemmalle. Syntien lankeemus oli ikivanhan mikrokosmoksen ja makrokosmoksen suhteiden vastaavuuslain hämärtymistä. Ihminen tuli riippuvaiseksi pelkästään aistimaailman tiedosta, kykenemättä vastaanottamaan korkeampaa inspiraatiota, muuten kuin meditatiivisessa tilassa harjoitusten jälkeen. Tärkeää oli ymmärtää asioiden, esineiden ja tapahtumien vastaavuudet ja keskinäiset riippuvuussuhteet. Tämä on niin vaikeaa tänä päivänä. Sitten muutama sana Pekka Ervastista ja Eino Leinosta ja heidän yhteisestä näkemyksestään tämän asian suhteen. Lainailen tässä sujuvasti Antti Harmaisen gradua aiheesta. Jaha. Eino Leinon ja Pekka Ervastin identiteetin ajattelun kehittyminen sääty-yhteiskunnan romuttumisen ja teollisen vallankumouksen syntyvaiheessa noudatti pitkälti samaa kehityslinjaa. Teosofian ollessa vahvana vaikuttajana taustalla liittyen osaltaan myös edellä mainittuun suomalaisten taiteilijoiden saamaan teosofian vaikutukseen Pariisin vuosina. Eino Leino oli moderni ja valistunut ajattelija. Hän oli teosofisen seuran jäsen, Ervastin ollessa seuran Suomen osaston ylisihteerinä. Rotukysymyksissä, kielikysymyksissä ja suhteessa uskontoihin ja tapakasvatukseen Leino oli suvaitsevainen. Hän vaati kirkon ja valtion eroa ja puolsi vähemmistöjen oikeuksia. Samoja teemoja puolsi Pekka Ervast. Eli he seurasivat ja vaikuttivat moniin sen aikaisen nuorsuomalaisuuden linjaukseen ja ihanteisiin.
Leino painotti kasvatustyössä kurinalaisen vapauden linjaa ja tähdensi sydämen aateluutta, keskinäisen tuen ja auttamismentaliteetin välttämättömyyttä yhteiselämässä. Hervastin ja Leinon keskeinen viesti oli 1900-luvun alkupuolen poliittisissa myrskyissä, että tulisi keskittyä kokonaisvaltaisen edistyksen luomiseen hetkellisen materialistisen hyötymisen sijaan. Todeten, että köyhälistön sydämissä asuu viha, katkeruus, kateus ja rikkaiden rinnassa versoo kylmyys, välinpitämättömyys, ylpeys, itsekkyys ja pahat himot. Kaikkien mieliä raskauttaa väärä elämänkäsitys, pelkuruus, halpamaisuus ja turhat ennakkoluulot. Tämä voidaan poistaa vain luomalla uusia yhteiselämän käytäntöjä ja muotoja. Saattaa ihmiset terveellä tavalla vastakkain järkevissä olosuhteissa. Tämä on helppo nostaa tähän päivään yli 100 vuoden takaa. Hervast halusi kirkon ja säätyjen kontrollin rapautessa tuoda teosofian avulla yhteenkuuluvuuden, veljesrakkauden ulottuvuuden korvaamaan kadotetun yhteyden, koska tulevaisuudessa voisi odottaa darwinistinen painajainen itsekkäiden yksilöiden ja itsekkäiden yksilöiden loputon selviytymistaistelu. Hervastille tarjottiin ruotsalaisten aatelis- ja yläluokan yhteyksiensä kautta rooli eliitin henkisenä auktoriteettina. Tämä ei nuorta idealistia tyydyttänyt ja Hervasti alkoi turhautua. Hänestä modernin teosofian oli oltava jotain muuta